Noniin, mitkäs fiilikset? Ei tällaisia! Ei! En mä tiedä. Mä en valmistautunut vastaamaan kysymyksiin. En minäkään. Paljonko kello? Se on. Liian paljon. Kello on 0042. No niin. Elikkä se on kohta 1 yöllä. Ja saldo on 6/6 kuvaa. Ja nimmaria. Minulla 1 kuva. Mutta ei se haittaa. Niin. Se on se tärkein. Niin. Saldo on se, että mulla on ihan kauhean nestehyppy ja päänsärky ja Mua on jalat on nälkä, kipeät mua ja- janottaa, mua sattuu jalkoihin. Mutta hyvä on fiilis. Joo. Kyllä. Ei sit laita tätä mihinkään. Varmasti pistä. Et varmana pistä. Nähtiin Epiikin. Me nähtiin Epiikkaa. Välillä. Joo. Ja me nähtiin Simonia, me tavattiin siellä, me puhuttiin niille. Ja Simone oli maailman ihanin nainen. Mä oon yhä Maan mustasukkainen päällä. siitä Niin. akasta, ei kun siitä Ja akasta, joka nuoli Markin korvaa. Ne. Mä en siedä sitä. tää on kyllä niin Mä en oo varma kuvasinko mä sua vai tätä katua sun Joo, edessä, ihan mutta sama. nyt se on kameran sussa. Jälkeen. Ei. Mut tämmösen nyt pitää ollakin. Niin, just Videot tosi ottaa silleen, että ei mitään niinku järkeä. Ei mitään järkeä. Tralala. Mä muuten ilman teitä, en mä kyllä osaa sitä nyt pimeällä sit takaisinpäin. En mä osaa sekä kävellä täältä. Mä osaan kävellä niinku tota kautta. Tulee vartiin. Menee sitä. Nää on vähän Joo, pelottavia, kun tässä on niinku näitä liikennevaloja ja sit noi autot vaan. Niin aivan, elikkä olemme nyt menossa ainakin Kamppi kautta Rautatietorille. Ja toivotaan, että siellä on joku kauppa auki tai mä kuulen. Niin. Ja, Joku kioski tai joku ihan varmaan. ja Tulee mä, muuta to- tuskanen linkkimatka. niin, ja mä toivon, että löydän jonkun taksin. Mun Jolla käsi voi on, maksaa kun saat ton kameran. Joo, no minä otan kameran. Ota kamera. Tähän näin. Oi oi. Paita tuuletus. Hyvä. Tässä ei näe mitään, mutta ei se mitään. Ei se näyttää. Tästä näkyy. Ei näe. Just näkyy ehkä esiin. No niin. Ei. Täällä oltiin. Tadää. Tääkin se tunturmut. Niin, Mites? ti. Ja tässä oli, Mä en halua nähdä. tämä lähetys oli tässä. Pistän sen kameran pois.